Moi kaikki! Tänään mä oon täällä talvipuutarhassa. Winter puutarha garden. Kato, mä löysin sammakon. Sitten täällä on kaloja. Kato, tossa on yksi kala. Kaloja tämmöisessä pienessä lammessa. Sitten tossa on pieni vesiputous. Paljon kasveja. Sitten täällä on vaaleanpunaisia kukkia. Ja valkoisia kukkia. Joo, eli mä tulin tänne talvipuutarhaan. Tää on auki arkisin kello 12-kello 3 mä luulen. Ainakin nyt keväällä. Mun takana on kasveja, mun edessäkin on kasveja. Kattokaa. Tänne pääsee ihan ilmaiseksi. Sitten täällä on vessakin. Eli jos ootte niinku keskustan lähellä, niin tänne voi tulla käyttää vessaa. Eli tuolla ulkona näkyy Töölönlahti. Eli toi on ihan keskus Helsinkiä tuolla. Sitten jos menee vähän vasempaan päin, niin kuin ulos ja vasemmalle, siellä on Linnanmäki, eli Helsingin huvipuisto. Sitten jos kävelee vähän tonne oikealle päin, niin siellä on Olympiastadion. Eli sit suomeksi tää näyttää olevan kaktushuone. Eli tää koko huone, täällä on ihan hirveästi kaktuksia. Kato, ihan jättisuuri. Ui. No, sit tässä on pieni kukka. Eli tämmönen huone se kaktushuone on. Täälläkin on ihan hirveän massiivisia. Wow, kato tota. Järjettömän iso. Joo, eli ei tää mikään massiivinen paikka on. Täällä on 3 huonetta. Mutta on ihan söpö pikku puutarha täällä Helsingin keskustan äärellä, että voi tulla katsoa jossain alueella. Joo, eli tämmönen paikka se talvipuutarha on. Tuolla näkyy, en mä tiedä näettekö te. Tuolla on appelsiineja ja mikä toi on? Sitruuna? Ei. Joo. Ehkä te näette tuolta ikkunasta vähän. Mut joo, eli Linnanmäki on tuolla. Ton mäen päällä on Linnanmäki. Sitten tuolla on Töölönlahti. Ja tossa näkyy hei Olympiastadion. Eli tuolla oli olympialaiset aikoinaan. Sitten tästä tullaan sisälle. Talvipuutarha. Tästä näkee maanantai suljettu. Suljettu means closed. Tiistai kello 9-15, so 3 p.m. Keskiviikko-perjantai, Wednesday to Friday, kello 12-15, 12 to 3 p.m. again. Lahsu, lauantai-sunnuntai, Saturday to Sunday, kello at clock 12 to 16, 12-16, eli 4 p.m. Ja ruusutarha, so the rose garden suljettu, closed. Eli kesäisin tää koko edusta on se ruusutarha, mikä on nyt talvella kiinni. Eli oi, tuolta tippuu kaikki jäät katolta. Tässä näkee paremmin, siis tää koko alue on se ruusutarha kesällä. Eli tää koko alue on sitä ruusutarhaa. Ja joo, tuolla on sit Helsingin keskusta tuolla päin. Toi on se joo, mitä mä oon sanonut ennenkin, toi Töölönlahti. Sitten tästä kulkee busseja ja raktikoita. Ja kai mä menen tohon bussipysäkille. ratikkapysäkille ottaa ratikkaa.
Eli tämmönen pieni video tää oli. Halusin esitellä teille tätä talvitupuutarhaa. Kesällä se on ehkä vähän kivempi, kun tossa noi ruusut on esillä ruustarhassa. Mut joo, tämmönen pieni paikka tää on. Joo, nähdään siis ensi videossa, moikka!